No niin, ja tervepä terve taas pitkästä aikaa. Viime jaksostahan on jo vierähtänyt hyvä tovi ja tosiaan syy löytyy siihen ihan tuosta henkilökohtaisesta elämästä. On vähän ollut kiirusta tuossa pitänyt, niin en ole kerennyt näitä videoita oikein tekemään. Ja tääkin on vähän semmonen, että nyt on pakko saada jotain ilmoille. Toki unboxauksesta on kyse, joten ei sillai niin kuin poiketa tästä normikontentista millään lailla, mutta kuitenkin tämmöistä pientä kiirusta on pitänyt tossa, niin ei ole kerennyt hirveästi näitä videoita tekemään tossa. Katsotaan nyt mitä tossa vielä sitten on tuloillaan, mutta tällä kertaa nyt ollaan jälleen kerran unboxauksen parissa, koska noita paketteja nyt on tossa edelleen paljon jäljellä ja noita livejä en sillä nyt ole saanut käyntiin lähtemään ihan aikataulusyistä oikeastaan melkein siitä johtuen. Mutta joka tapauksessa toivottavasti tämä nyt kelpaa teille, ja koska te leffoista paljon tykkäätte, niin ajattelin nyt sitten, tässä on siis muutakin kyllä kuin leffoja, mutta pääsääntöisesti on elokuvia tälläkin kertaa kyseessä. Toivottavasti kelpaa, ja pidemmittä puheittani. Tuossa nyt on paketteja, on kyllä suurin osa noista kyllä, ja yksi kirje, isompi kirje siinä on, mutta otetaan silti tämä meidän trustystingi tohon, koska on se nyt kuitenkin pieni terä, millä saa sitten ton teipinkin sitten vaikka katki, jos tuossa nyt tarvii, mutta joo. Taas tuosta mitäs mähmää, siinä on jotain mähmettiä. Noin. Mutta lähdetään tässä pidemmittä puheitta ensimmäisen paketin pariin ja tervetuloa mukaan jälleen kerran tämän jännittävän, kihelmöivän unboxauksen pariin, koska nämä on vanhoja paketteja, mä en edes oikeastaan muista mitä täältä tulee. Mennään eteenpäin. Jep, ensimmäisenä meillä on ihan tämmönen perinteinen pikku paketti. Tämä on tullut Future Movie Shopista. Tämä on 10.3. tämä paketti tullut jo, taikka lähtenyt liikkeelle, mutta tässä ei itse asiassa tarvikaan. Otetaan tosta näin. Hulkki taas sieltä tulee käymään ja avataan tosta. Mitäs täältä nyt sitten oikein paljastuukaan? Aivan niin just. Nythän mä muistinkin jo. Heitetään se tonne. Tosiaan kyseessä on kaksi tämmöistä kauhuelokuvaa. Mä en tiedä, tästä kolmosesta on tainnut nyt jo tulla jo Blu-ray. Kyseessä on siis uudet Blu-rayt. Ei ole avattu koskaan, on ihan täysin uusia. Ja kaksi tämmöistä kauhuleffaa, mitä mä en ole vieläkään nähnyt. Ja ymmärtääkseni, olisiko kolmosesta tullut nyt, ainakin tämän videon kuvaushetkellä, niin saattaa olla, että kolmosesta on tullut jo Scandiboxinen toi Blu-ray. Nämä on molemmat Scandiboxisia. Ja mä en ole ikinä näitä leffoja nähnyt, mutta on ilmeisesti aika hyviä kuitenkin, tai ainakin jotkut on tykännyt näistä ja perustuukaan jonkunlaiseen, tää on niinku spin-off-hahmo alun perin jostakin, ja sitten siitä on tehty tämmönen oma elokuvasarjansa sitten. Sitten tässä on tämmönen, no voisi sanoa pelleksihän tätä voisi sanoa, ja tietenkin tässä on siis 1 ja 2 nyt, mikä on julkaistu sitten jo aikaa sitten, mutta sain nyt hommattua vasta, niin Scandiboxiset Blu-rayt, eli tämmöisistä elokuvista kuin Terrifier ja Terrifier 2 elokuvat tässä olisi nyt sitten tullut näköjään, ja tosiaan nämä on maaliskuussa jo ostettu, mutta joo, tämmöiset. On kai, mikä Krusty the Clown vai mikä tämän nimi oli tässä Art the Clown, Rust the Clown, taisi olla tuossa Simpsoneissa. no joo, mutta Art the Clown terrorisoi ihmisiä tässä näissä vissiin sitten, ja suolenpätkiä ja verta lentelee. Jep, ne oli semmoset. Sittenpä me otetaan tuolta tämmönen, mikäs mä tossakin joku, tämmönen suhteellisen isokokoinen kirjekuori, ja täälläkin on jo useampi paketti, tai siis niin kuin, mistäköhän tää on? Tää on varmaan, oisko tämä tää on varmaan Huutonetistä. Tätä pakettia mä en muista, koska 10.5. Tää on itse asiassa aika tuore paketti, aika jännä, koska tää on tuolta
melko perältä tuolta noin, mutta mä oon joutunut tuossa noita paketteja vähän siirteleen, niin se voi johtua siitä, että nyt on sitten tämmönen uusi paketti tässä kyseessä. Verrattain uusi nyt kuitenkin. Nyt on vedetty kyllä hyvin on vedetty nyt kyllä. Juu. No niin, joo, nyt mä muistan mikä tää homman nimi tässä oli, joo. Tämmönen jälleen kerran vedetty hienosti pakettiin. Kiitoksia lähettäjälle. Aivan, nyt muistinkin. Nämä on siis samalta. Otin taas jälleen kerran, koska tämä olen niin kuin tuossa muistaakseni se kirpparivideolla sanoin, että olen etsinyt tätä elokuvaa ja niin kuin suomikantista Blu-rayta tästä elokuvasta. Ja nyt se sitten sain tähän pakettiin otettua mukaan hyvää hintaan, niin se lähti sitten tähän pakettiin mukaan. Ja tässä on Renny Harlinin tämmönen niin kuin thrilleri, leffa. Onko tämä mistä vuodelta tämä nyt sitten on? Tämä on mistäs vuodelta? 2007 vuodelta on tämä elokuva ja olen tämän joskus nähnyt, en nyt muista ihan hirveästi, mutta osittain kuvattu Suomessa muistaakseni ja ei tämä nyt kai mikään huono ollut, ehkä vähän tylsähkö kai, jos nyt en väärin muista, niin ei tämä nyt mikään maailman mahtavin elokuva ollut, mutta ihan katsottava oli vissiin kuitenkin. En ole kyllä katsonut toista kertaa koskaan, että ilmeisesti ei niin hyvä ollut kuitenkaan, että olisin toista kertaa katsonut, mutta kuitenkin tämmöinen elokuva kuin The Cleaner. Ja tässä on siis kyseessä suomikantinen Blu-ray sitten. Ja tässä on tietenkin Samuel Jackson, Ed Harris ja Eva Mendes sitten tähtinä. Mutta sitten tosiaan tässä oli toi niin nääkin on ollut kyllä mulla joskus ehkä listalla sillä lailla, että on pitänyt hankkia ja on pitänyt katsoa nämäkin, mutta nämä nyt on aina sitten vähän jäänyt ja tämäkin setti oli yllättävän kallis, mutta tämä on avattu ja Arrow-julkaisu on kyseessä tässä ja onko tämä nyt sitten ihan puhtaasti Blu-ray sitten. Taitaa olla ihan pelkkä Blu-ray, että tämä ei ole 4K, vaan tämä on Blu-ray, mutta Arrovin julkaisu tässä on kyseessä ja otin nyt sitten tuossa vanavedessä, kun näin näistä, taisi olla tuolla Videospacessa jälleen kerran oli tästä juttua, niin hommasin nyt sitten itsellenikin nämä, kun hyvää hintaan kuitenkin sain, että tämä olisiko tämä 50, kun tämä boksi oli uutena, mutta mä sain tämän muistaakseni 30 tai joku tämmönen homma siinä oli. Ja näitäkin leffoja en ole koskaan nähnyt. Tulee varmasti jossain kohtaa katsomaan. Onko tää on P-aluekoodi onneksi, että tää vaikka on Arrow-julkaisu, niin tää on ilmeisesti brittijulkaisu sitten, joka toimii eurooppalaisessa soittimessa. Joskin mulla ei ole enää ole sitä ongelmaa, että en pystyisi katsomaan Regio B:n ulkopuolelta, mutta on hyvä tietää kuitenkin, että pystyy vaan niin sanotusti lykkään sisään ja katselemaan. Tosiaan tässä on tämmönen, onko tämä nyt sitten jonkunlainen action-kauhu, joku mikä tämä nyt sitten niin kuin virallisesti oikein on, mutta en ole koskaan nähnyt, mutta voi olla, että kyllä katsoin jossain kohtaa. Eli kyseessä on tämmönen niin kuin FX ja FX2 Blu-ray Arrovin tämmönen hieno boksi täällä sitten kyseessä. Tykkään kyllä tämmönen keräilyboksi tässä, että tässä on siis mukana tulee tämmönen kirjanen sitten ilmeisestikin täältä näin. Joo. Täällä on tämmönen kirjanen niin kuin näissä Arrovin tämmöisissä special-julkaisuissa ja taitaa olla tuolla mikäköhän se oli se toinen semmonen kanssa vähän tämmöiset sateenkaaren värit siinäkin oli siellä toisessa. Mikä se Pinnacle, kun mikä hitto se on se toinen julkaisija, missä tulee nämä tämmöiset vähän niin kuin sateenkaaren värit tossa, niin mikäköhän se nyt sitten oli, mutta tosiaan tässä on tämä itse leffa Blu-rayna ja sitten tässä on tämä tämmönen, onko se nyt sitten jonkunlainen, mikä tämä juliste sitten onkaan, mä en nyt lähde aukaiseen tätä, kun mä en jaksa taitella sitä uudestaan, ja sitten joku tämmönen pieni kirjanen sitten, missä on ilmeisesti tästä tämmöistä pientä niin kuin nippelitietoa ja ilmeisesti haamojen esittelyä ja muuta sitten tässä on kyseessä. Ihan jees, kiva. Ei se ollut vinekarika,
mikäköhän hitto se oli. Mä koitan tässä miettiä ja muistella, mikä hitto se oli, mutta samanlainen kuitenkin kuin tässä Arrovissa toi logo vähän niin kuin samankaltainen. Mutta joo, semmonen. FX12 siinä. Ja hieno slipari. Tykkään slipareista kovasti. Yes box. Sitten menemme eteenpäin. Otetaan tosta nyt jotain aivan muuta kuin leheva. Eli tässä on nyt kyseessä sitten kirja. Yllätys, yllätys. Tai oikeastaan, no joo, yllätys, yllätys. Vähän jotain muutakin välillä kuin lehvoja, mutta se nyt ei ihan lähtenyt Otetaan tästä toisesta päästä ihan suosiolla. Näin. Aha, okei, just. Joo. Täältä tuli toinen kirja kuin minkä mä muistin ostaneeni, jonka olen myös siis ostanut, mutta ilmeisesti sitä ei julkaistu vielä, mutta täältä tuli nyt eri kuin mitä mä ajattelin, että täältä tulee, mutta joo, niin kuin heitetään tosta toi samalla ja joo, eli kirja on kyseessä ja tässä on tämmönen tää on hyvin pieni kirja, näköjään tää on VSOYn kustantama, olisiko tässä 100 sivua ehkä, ei oo edes niinkään monta, eihän tässä ole kuin muutama 40 sivua noin suurin piirtein, hyvin pieni tommonen kirja ja tää kertoo siitä, tai tää on tämmönen niin kuin, kertoo tän kaverin niin kuin matkasta Atlantin yli, kun se souti sillä veneellä sitten ton Atlantin ylitte, niin tää on siitä sitten tehty tämmönen kirja sitten siitä matkasta. Ja tää ei tosiaan ole mikä tahansa versio, mä nyt näytän, eli tämmönen kuin Atlantin yli Jari Saarion suuri soutumatka. VSOY tosiaan täällä kustantajana ja tää ei tosiaan ole mikä tahansa versio, vaan tää on nimenomaan ennakkotilasin tämä ja tämä on tämä signeerattu versio sitten tästä. Tuossa on Jari Saarion sitten nimmari, ihan aito nimmari näyttäisi olevan, ihan tussin painallukset ja kaikki. Niin kuin tiedätte, niin mä keräilen osittain myöskin näitä niin kuin signeerattuja täällä näin, niin signeerattuja kirjoja keräilen myöskin, niin tämä on yksi niistä sitten, mikä tuli ennakkotilattua muistaakseni ja julkaistiin nyt tässä sitten hetki sitten. Mutta joo, semmonen. En ole lukenut ja ainoa mitä tiedän oikeastaan kaverista niin on palomies ja mitä nyt lehdistä sitten luin sitä matkaa kun se eteni, mutta en ole mitenkään perehtynyt kaveriin kyllä. Että enemmän tämmönen keräilymielessä tehty juttu, laita se suoraan kuule tonne hyllyyn, se pysyy siellä hienosti. Yes, ja sitten jatketaan tällä lehva-osastolla sitten. Ja tää on nyt sitten tullut, tää on Siistit leffat, eli tää on siis joo, tää on tamperelainen firma, mutta tää on tullut tuolta Huutonetista muistaakseni, sitä kautta ostin, ja jos mä nyt en väärin muista, niin täällä on 4 kappaletta muistaakseni, nyt kun muuten itse asiassa tässä mietiskelen, niin täällä on varmaan 4 kappaletta. Ei välttämättä teitä juuri kiinnosta nämä neljä elokuvaa tai DVDtä, mikä täällä on. DVDtä nämä tosin todennäköisesti ovat. Niin tuskin teitä nyt hirveästi kiinnostavat, mutta ovat kuitenkin rahan arvoisia tänä päivänä, mikäli nämä nyt on ne, mitä ajattelen, niin ovat kyllä yllättävän kovissa hinnoissa tänä päivänä. Ja ihan syystäkin tietyssä mielessä. Katsotaan nyt mitä täällä oikein on, kun... Joo, kyllä, on joo. Juuri ne mitä ajattelin, plus yksi. Tässä on nyt se mitä mä puhuin tuossa, olisiko se ollut viime videolla, toissa unboxausvideolla taisin mainita sitten tästä, niin mulla on nyt täällä sitten tämä... Orkale. Noin. On vedetty kyllä jälleen kerran, niin on kyllä hyvin paketoitu, mistä aina propsit täytyy kyllä antaa sillä lailla tietyssä mielessä. Hyvä näin. Mutta tosiaan tässä otetaan tästä nyt nämä 4 ensin, mitkä halusin.
rupesin keräilemään näitä, koska nämä ovat niin sanottua kuolevaa kansanperinnettä ja näiden hinnat ei tule mitään muuta kuin ylöspäin, niin lähdin nyt sitten näitä hommaileen osittain muksun takia ja osittain sitten itseni takia ihan vaan sen takia, että mä tykkään näistä ja kun nämä ovat niillä alkuperäisillä äänillä, niin ilman muuta nämä on hommattava hyllyyn. Ja mulla on tossa pari muutakin noita vanhempaa boksia, on tossa, mihinkään mä ne laitoin, niin on tossa kyllä mitä mä vähän on hionut tossa. Niin. Mutta joo, kyseessä on tietenkin muumeja ja näitä Ylen tuottamia, näähän on sitä kokoelmaboksista, missä on se 26 näitä, niin nämä on näitä irrallisia. Mä en tiedä, onko nämä kaikki irrallisetkin joskus ollut siinä pahvikoteloboksissa, mutta niin kuitenkin, vai onko näitä myyty irrallisena, mä en tiedä, mutta tosiaan nämä on nyt tarkoitus hommata sitten kaikki 26. En tiedä, hommaanko näitä kaikki Yle-versioita, näähän on remasteroituja kai jollakin tavalla sitten uudelleen käsitelty, ehkä vähän parempi laatuiseksi, mutta se nyt toissijainen seikka, mutta näitä mä nyt koitan kerätä nämä kaikki alkuperäisinä ääninä olevat, koska ovat minulle lähellä sydäntä nämä muumit kuitenkin. Ja niin kuin varmasti kaikille muillekin, jotka ovat lapsuutensa Suomessa muun muassa viettäneet, niin varmasti on muumit kaikille tuttuja. Ja sillä lailla, koska Yle meni tekemään niin hölmösti, että myi MTV3 oikeudet paitsi ääniin, niin joo, onhan musiikit siinä edelleenkin, mutta ei se ole sama fiilis kuitenkaan. No, se siitä. Mutta sitten tässä on Scandiboxinen Blu-ray, ja tää on nyt sitten, mistä mä puhuin toissa jaksossa vielä, että kun on nyt on nämä kaikki sitten muistaakseni, ihan kaikki löytyy nyt sitten nämäkin, koska kahta ensimmäistä ei ole tehty ikinä Blu-raylle, tietääkseni ei ole kahta ensimmäistä ikinä tehty Suomessa Blu-raylle tai sillai. 3, 4, 5 on tehty Blu-raylle ja mulla löytyy nyt sitten nämä kaikki, eli The Whole Set. Eli tosiaan viimeinen määränpää Final Destination 5 on tässä sitten tullut jälleen kerran. Tämä on Scandi ja ymmärtääkseni Suomi-kantista ei ole tästä 5 tehty. Olen tämän joskus nähnyt on tästä aikaa hyvin pitkään, en muista mitä tässä tapahtuu. Pitäisi katsoa. Just itse asiassa me ollaan katteltu tuossa niin 1, 2 ja 3 ollaan nyt katsottu, kun olisi tarkoitus käydä katsomassa se Bloodlines sitten, niin vähän niin kuin muistin virkistämiseksi sitten ollaan katseltu tuossa emännän kanssa noita viimeinen määränpää elokuvia. On edelleen toimiva kyllä, on hyviä, tykkään edelleen kyllä kovasti. 1 nyt ihan ylivoimaisesti se paras kyllä niistä on, ei sitä pääse yli eikä ympäri, mutta ei ne jatko-osakkaan nyt mitään ihan äärimmäisen huonoja ole, vaikka ne tietysti taso vähän laski, mutta taas toisaalta gore sitten taas niin kuin lisääntyi siinä, niin no joo, ihan katsottavia leffoja kuitenkin. Sitten jatketaan lehvojen ihmeellisessä maailmassa ja nyt niin tääkin on muistaakseni tääkin on tietääkseni tullut Huutonetistä. Mä en ole nyt torista ihan hirveästi, enkä sieltä hirveästi kyllä leffoja ostele, että ihan niin kuin voi niin kuin muutamissa lasketaan, mitä mä oon torista leffoja ostanut, että tossa joku aika sitten niin naapurilta satuin ostamaan. En edes tiennyt, sillä oli torissa myynnissä. Mä katsoin, että paikallisesti myy ja okei, ei mitään, laitoin viestejä ja ostin elokuvan siltä. Kyseessä oli Aristokatit-elokuvan, tää Disney-piirretyn Blu-ray, niin ostin sen sitten. Mä tosiaan en tiennyt, että se on mun naapuri, niin kävi hakemaan tuosta 100 metrin päästä sitten, mutta se oli semmonen kätevä. Säästi aika näppärästi postikulut siinä kun käveli tuohon naapuriin, mutta semmonen kiva vanhempi naishenkilö siellä sitten oli vastassa. Taisin muuten itse asiassa, mä taisin huutaa siltä Huutonetissäkin, sillä oli jotain myynnissä muuten itse asiassa. Ja joo, oli. Mutta niitä mä en ole nyt kuvannut, siitä on sen verran aikaa, että mä en ole niitä ottanut videolle. Ne löytyy kyllä tuolta hyllystä, mutta niitä mä en ole ottanut videolle, koska mä en tätä YouTube-hommaa vielä silloin tehnyt. Tämä kanavani ei ollut silloin vielä olemassa, kun olen ne hakenut. Mitäköhän täältä oikein tulee? Kattokaa nyt tätä laatikkoa. Ihan järkyttävä laatikko. Mitä? 2 elokuvalle.
2 elokuvaa ja tämmönen ihan järjetön laatikko. Voi morjesta pojat, päivää sentään ja kauheet. 2 elokuvalle hei. Mutta joo, oikein, joo, hyvä. Toisaalta hyvä näin, koska nyt paljastuu tämä. Joo. Multa meni tämä ensimmäinen sivusuun ja jouduin maksamaan sen takia 10 € lisää, mutta heti kun se ilmestyi, niin saman tien nostin kyselemättä, koska mä olen etsinyt tätä boksia pitkään ja hartaasti, ja kun näin, että se oli tullut myyntiin, niin rupesin kitsastelemaan ja hävisin sen huudon sitten, mutta onneksi ei mennyt kuin muutama päivä. Ilmeisesti tämä myyjä oli huomannut, että ne menee kaupaksi hyvinkin nopeasti, niin myyjä oli sitten laittanut, tämä kyseinen myyjä, niin oli varmaankin sitten huomannut tämän asian, että nämä menevät, niin oli laittanut sitten myynti, olisiko ollut 3-4 päivää ehkä myöhemmin huutonetissä sitten, niin pikkusen oli kalliimpi kuin se, mitä olisin huutanut, mutta en lähtenyt enää epäröimään, vaan hommasin saman tien, se oli ostaa heti hinta, että ei ollut edes mahdollista ehdota, taisi olla kyllä siinä, vai oliko se ostaa heti? No, joka tapauksessa taisin sillä muistaakseni videopörssiinkin päästä, jos en nyt väärin muista, mutta joo, tosiaan, tässä on kyseessä siis, näitä mä oon etsinyt pitkään, ja tämä on suomikantinen, täysin suomikantinen setti, suomikantinen boksi, suomikantiset elokuvat, ja ilmeisesti tässä on vielä tämä paras versio tästä ykköselokuvasta, tämä paras versio sitten. Näin olen ymmärtänyt, että kyseessä on. Ja ei ole siis uusi, vaan on avattu tietenkin, mutta tämmönen helvetin kovat 2 leffaa, siis todella kovia action-pläjäyksiä. Toisessa on Arnold Schwarzenegger ja toisessa on sitten Danny Glover, ja nyt tietysti kaikki elokuvanörtit siellä taas hikisin sormin kirjoittelee jo, että mikä siellä on. No minä paljastan mikä se on. No sehän on tietenkin Predator saalistaja 1-2 boksi täällä sitten tuli tosiaan. Tämä näin. Suomikantinen on tämä boksi, ja myös suomikantiset on sitten nämä molemmat Blu-rayt sitten ovat myöskin suomikantisia, ja tämähän mulla löytyy suomikantisena, mutta se on ilmeisesti se huonompi versio, se missä se arska on tässä kannessa, niin se on ilmeisesti joku huonompi masteri sitten, että tää on niinku se the real deal sitten. Ja tosiaan tästä mä tiedän, että on olemassa Scandiboxi, koska mä pitkään kattelin sitä Scandiboxia, mä mietin, että pitäisikö se hommata vai odotanko vielä, ja päätin odottaa, ja onneksi odotin, koska nyt tämä setti tuli sitten myyntiin, ja tosiaan 70 taisi olla hinta tällä boksilla, ja sillä edellisellä tasolla 60. Mutta en lähtenyt enää epäröimään, koska on kuitenkin suhteellisen harvinaiset Blu-ray suomikantiset tässä, ja sitten kun on vielä tämä sliparikotelo, tämä pahviboksi, niin en lähtenyt sitten enää epäröimään, vaan hommasin sitten kotiot tämän setin. Tulen vaalimaan tätä kyllä hyvinkin pitkälti, koska nämä 2 elokuvaa on minulle hyvin rakkaita elokuvia. 2 on todella aliarvostettu leffa. Näin se on. 2 ja 1 on molemmat hyviä, ja 2 on todella aliarvostettu. Tykkään myös siitä kovin. Mutta jes, ei mitään. Loistavaa, nyt se on avattu. Saan heittää se viimeistä viimein tonne hyllyyn. Sitten tähän väliin otetaan taas jotain muuta kuin elokuvia. Otetaan tosta tommonen lärppä. Ne on nykyään lärpysköitä, eli siis tietenkin hemmetin paksu. Täällä on useampi vissiin näitä, niin LP-levyjä. Ja nyt voin rehellisesti sanoa, että en muista mitä täällä on. Mitä täällä oikeastaan onkaan. Nyt tulee ihan yllätyksenä. Tääkin on jo 18.3. on tämäkin ostettu, että on tästäkin nyt jo aikaa sitten kohta 3 kuukautta. Mutta joo. Mä nyt ajattelin, että kun mä nyt liveä en kerkeä nyt perkulle sitten tekee. Tuli muuten hei mieleen. Onko teillä mitään sitä vastaan, koska
mä jonkun verran pelaan videopelejä. Niin onko teillä mitään sitä vastaan, jos joskus, vaikka nyt lähitulevaisuudessa, koska se on helpommin, mitä mä pystyisin ehkä jopa tekeenkin. Mutta siis joo, en nyt sano vielä varmaksi, mä kysyn nyt teidän mielipidettä ensin, niin mä pelaan jonkun verran videopelejä, niin onko teillä mielenkiintoa katsella esimerkiksi live-striimiä peliä, niin videopeliä vaikka pelistriiminä esimerkiksi? Onko teillä mielenkiintoa semmoiseen? Me voitaisiin esimerkiksi aloittaa se sillä, että me avataan muutama paketti ja sitten siirtää vaikka pelaan, taikka ihan miten vaan. Mä nyt kysyn teiltä ihan mielipidettä, koska mä kuitenkin pelaan jonkun verran videopelejä, niin mä ajattelin, että en mä niinku pelikanavaksi rupea. Mulla on se vanha pelikanava jo olemassakin ja mä on ehkä toivoisin, että mä saisin sen elvytettyä, mutta tämä nykyinen elämän realiteetti nyt on vaan semmonen, että mulla ei ole aikaa sellaiseen, mutta jos nyt keskityttäisiin tähän kanavaan nyt tällä kertaa ja ajattelin, että voisin yhdistää nyt sitten tämmöisiä niin kuin elementtejä sitten menneiltä vuosilta tähän nykyisyyteen, niin jos teillä ei ole mitään sitä vastaan, niin voisin jopa pelata videopelejä live-striiminä, mutta sekin on edelleen työn alla, että se on nyt ihan teistä kiinni, haluatteko te tätä semmoista kontenttia sitten. Jaksatteko te katsella ja olla siellä mukana höpöttämässä, niin laittakaa kommenttia tuonne noin. Jännästi muuten kamerassa tulee nykyään muuten, mikäköhän se, aika erikoisesti sumenee toi ruutu jotenkin jännästi. Mitäs täältä oikein tuli? Nyt joo. Nyt mä muistan. Joo, joo, kyllä. Joo. Okei, tää oli silloin, kun nää oli Levykauppa X:ssä oli joskus maaliskuun puolessa välissä, niin oli tämmönen LP-levyjen poistomyyntikampanja. Sieltä sai tosiaan ihan päteviä LP:itä aika huokeeseen hintaan, niin otin sitten pois niitä. Niitä sieltä sitten tässä näyttäisi 5 kappaletta olevan näitä LP:itä, sen takia oli niin paksu. Ja kaksi näistä mulla löytyy jo ennestään, mutta mulla on sellainen muistikuva, että mä olisin ostanut, kun ne oli niin halvalla silloin, ne oli puoleen hintaan, niin olisiko nämä levyt ollut tyyliin joku 15 euroa, 16 euroa ehkä nämä levyt. Ne oli tyyliin puoleen hintaan, niin otin sitten pois niitä, mutta joo, eli ensimmäinen otetaan tosta nyt sitten tämä yllättävän harvinainen levy kuitenkin löytyy, ei ole mikään harvinaisuus, mutta harvinaisemmasta päästä on kuitenkin tässä kyseessä levykäinen ja tää on niin onkohan tää käytetty? Mä en ole ihan varma. Kyllä tää on muoveissa jo. Ei tää ole käytetty. Kyllä tää on uusi niin tässä on tämmönen pikkusen harvinaisempi levy kuitenkin, kun Apulannalta tuli joskus, ne julkaisi aikanaan, niin englanninkielisen LPn, ja tää on nyt sitten tässä. Tää on siis Apulannan englanninkielinen LP. En tiedä näkyykö se, kyllä se tuosta näkyy. Tommonen noin. Mä en muista, että mä olisin ikinä kuullut Apulannalta, en varsinaisesti kuuntele kyllä heitä siis muutenkaan, mutta en muista, että olisin kuullut koskaan heiltä englanninkielistä matskua. Että sinänsä ihan niin kuin, ja tää taisi olla viimeinen kappale, mikä se oli myynnissä, ja tääkin oli puoleen hintaa. Olisiko tääkin ollut joku 15 euroa tai jopa halvempi. Mä en edes muista ihan tarkkaan, mitä tää oli, mutta oli halpa. Joka tapauksessa otin sitten matkaan, koska ei nyt mikään ihan kuitenkaan jokapäiväinen älppäri sitten kuitenkaan. Pistetään se tohon noin. Ja sitten on tämmönen legendaarinen Komedia Poppo tuolta 70-luvun hämäristä, jotka sitten teki joskus, olisiko 70-luvulla sitten jonkun tämmöisen livekeikan tämmöisessä paikassa kuin Drury Lane, joku teatterihomma, ja siitä on nyt sitten tehty tämmönen live-taltiointi uudelleen julkaisu, eli Record Store Dayssä niin on ollut tämmönen sitten myynnissä tämmönen 50-vuotisjuhla julkaisu tästä kyseisestä levystä, mikä silloin on tullut, ja tää on muuten tosi siisti kyllä. Tosi hieno tämmönen, tässä on niinku pahvi, tämmönen painokaan. No, mä näytän. Monty Pythonin Live at Drury Lane, tämmönen, ja Record Store Day,
Ja 50-vuotisjuhlajulkaisu tästä kyseisestä. Ja tää on vielä kuva LP, eli tää on tässä ei näköjään muuta suojapussia vissiin sitten kuin tämä muovi. Ja tässä on tämmönen niinku, tommonen pahvikansi. Kyllä se vähän näkyy teillekin toi. Niin. Tää on niinku tämmönen upotuskansi sitten. Tosi siisti. On niin kyllä tää niinku näyttäisi ihan levy tossa oleva, eli tässä ei mitään muuta suojaa ilmeisesti ole kuin tämä muovi, joten en kyllä tule varmaankaan avaamaan valitettavasti, mutta joo, ei tämäkään mikään, siis ei ole harvinaisuus, mutta ehkä joskus saattaa olla. Mutta joo, tämmönen se on. Olen siis Monty Pythonista tykkään heidän huumoristaan kyllä hyvin paljon, että sillä mä nyt hommasin sitten, en vittinyt täyttä hintaa kuitenkaan maksaa. Toki oli aika kallis silloin uutena kuitenkin, mutta nyt sen sai hyvää hintaa, niin hommasin sitten pois. Sitten tulee 2 saman bändin uusinta levyä, ja mulla löytyy myös tästä sitten se versio löytyy mitä mä en tule koskaan varmaan avaan, niin löytyy sen takia mä itse asiassa hommasin sen takia, että mä pääsen kuuntelemaan tätä tuosta soittimesta, niin tuolta löytyy se missä on niiden nimmari-valokuva versio, siinä on eri värisävy kuin näissä levyissä. Mä otan nyt molemmat täältä sitten, eli kyseessä on siis, mäkään näitä oikeastaan en kuuntele millään niin kuin ihan päivittäin, että biisejä sieltä joskus toisen täältä, että en ole niin kuin fani, mutta on tämä nyt sellainen pätevää mäiskettä kuitenkin on, ja niin pääsen nyt sitten kuuntelemaan tosta ihan LPltä sitten, koska jomman kumman mä tuun näistä varmasti avaan. Todennäköisesti tämä, missä ei lue toi limitetty 500 kopies, niin todennäköisesti sen tuun sitten avaan. Eli tässä on siis Ensiferumin Winterstorm-levy ja 2 eri versiona sitten. Eli tässä on tämä, tiedän näkyykö se Light Blue Ice Marbled ja sitten Blood Red Marbled. Ja tämä Blood Red on sitten, se on 500 rajoitettu, eli sitä mä en tule avaamaan. Mutta tämän mä luulen, että tämän mä tuun avaan tämän Light Blue Iced Marble sitten varmaankin. Voi olla, että tämän tuun sitten avaan. Tää voi olla jopa se perusversio, ihan sen mustan lisäksi. Tää voi olla jopa se perusversio, koska tässä ei ainakaan lue mitään limited editionia tai mitään semmoista. Sitten tää on tietysti just se harvinaisin niistä, että ei olisi ikinä kannattanut avata. No joo, mutta joka tapauksessa voi olla, että tämän tuun sitten avaan. Mutta nyt mulla on sitten 3 Ensiferumin levyä, samaa levyä, mutta eri versioina. Oli niin halvat, että oli pakko nyt sitten ottaa ne pois. Sitten tämäkin multa löytyy jo valmiiksi nimmari-valokuvaversio bundlena. Ja tää menee mulla kuunteluun todennäköisesti. En tiedä, tääkin on 300 limidetti, että en tiedä, mutta nyt löytyy sitten sekin, jos joskus haluaa esimerkiksi vaikka myydä pois, niin pystyy sitten vielä jää sitten vielä toinen kappale. Mutta tää oli kans kun halvalla, nämä oli poistomyynnissä, niin otin sitten pois, koska mä itse asiassa tykkäsin tästä levystä yllättävän paljon. Näitäkään en kuuntele varsinaisesti, mutta ihan siis pätevää mäiskettä tässäkin on kyseessä. Ja tää on Blind Channelin Exit Emotions levy sitten on tässä. Ja tää multa löytyy, mä oon avannut sen silloin ihan olisiko ollut jopa tokassa unboxausvideossa, taisin avata jopa tämän sitten, missä oli sitten nimmari-valokuva sitten, niin sekin löytyy nyt tuolta. Mutta joo, semmonen, koska halvalla sain. Mitäs toi kello, niin 34 näyttää nytten toi mittari, niin me keretään vielä yksi laatikko avaan ja se on tuossa lattialla, niin tehdään se vielä ja katsotaan mitä sitten kello näyttää. Alright, Plutsens. Tämmönen paketti sitten siitä tulipi. Ja tää on 12.3. Että tästäkin on jo tovi vierähtänyt. Mä tosiaan aloitin tuolta vanhemmasta päästä tän mun unboxaushommelin sen takia justiinsa, että tulee nyt edes ne avattua sitten, koska
Saa ne pois tuota lattialta. Mä joudun kyllä tosiaan ton toisen hyllyn joudun kyllä kasaan jossain kohtaa. Ihan väkisinkin. Aha, niin just. Okei. Hei, joo. Nyt on vähän niinku semmoista harvinaisempaa hommaa. Multa taitaa nyt yksi sitten vielä muistaakseni puuttua. Joo. Yksikö multa sitten puuttuu vielä? Mun mielestä ne, joo. Voi olla, että yksi puuttuu. 1 tai 2 puuttuu näitä vielä. Mulla on, joo. Noniin. Mutta lätinät sikseen. Eli, mä en VHS:ia varsinaisesti keräile. Ihan hyvin harvoin kun tulee niin kuin, mitään VHS:ia hommattua. Mutta mä halusin nämä nyt sitten, tässä on kyse Indiana Jonesista. Ja mä halusin nyt nämä Suomi VHS sen takia, siis okei, näytetään nyt suoraan. Nuori Indiana Jones seikkailee VHS. Paramountin bokseja on tässä kyseessä ja nämä ovat VHS ja mulla löytyy nämä siis DVDnä kaikki tuolta kyllä, myös suomikantisena DVDnä löytyy kaikki 3 boksia tuolta DVD-restauroituna, mutta nämä ovat ne alkuperäisleikkauksella olevat. Eli näissä se Indiana Jones, vanha Indiana Jones ei tietääkseni ole vielä näistä leikattu pois. Ja nämä toimii niin kuin eri aikajärjestyksessä, koska toi DVD-versiothan leikattiin kronologiseen järjestykseen nuoruudesta vanhuuteen. Niin nämä ei mun tietääkseni ole vielä sitten. Eli mulla on nyt kolme tässä näitä, eli osat 5, 4 ja 6, eli muistaakseni mulla on tuolla hyllyssä on 1, puuttuisiko multa vielä 2 näistä VHSista sitten, mutta kyllä mä niin kun tossa ainakin myyjä sanoi, että nämä olisi hyväkuntoisia ja onhan nämä, koska muoveissa näyttäisi oleva, elikkä parempaa kuntoa saa hakea oikeastaan ja kotelokaan ei ole niin kuin, ei mistään päin niin kuin rispaantunut, ei sitten yhteen. Ja tämä sama homma. Muoveissa on tämäkin. Nämähän ei mitään äärettömän kalliita, mutta yllättävän harvinaisia kuitenkin. Ja sama homma, joo. Muoveissa on. Mutta tää boksi on pikkusen kellastunut. Tää on vähän ehkä kellertävämpi kuin nuo aikaisemmat. Oikeastaan tässä on vaan pölyä tässä, mutta joo. Nyt multa taitaa tosiaan 2. sitten muistaakseni puuttuu enää. Sitten mulla on nämä kaikki VHS-nä ja DVD-nä. Muuten en sillä ihan hirveästi VHS-ia keräile. Ne vie niin kauheasti tilaa. Ei oikeastaan muuta syytä siihen ole, että ne vie niin kauheasti tilaa ja onhan se, eihän niin kuin VHS-hän ei kerätä oikeastaan, no jotkut ehkä, mutta VHS-hän ei varsinaisesti kerätä sen kuvan laadun takia, vaan ehkä enemmän tämmöisen nostalgian ja tämän niiden kansitaiteen takia muun muassa sitten keräillään. Ja sitten jos on tosi harvinaisia bokseja, koteloita ja noita versioita, niin sitten tietysti ne, mutta nekään ei tietysti kuvanlaadulla tietysti sen takia kaikki niitä keräile, mutta joka tapauksessa mä en ole itse noihin VHSiin niinkään kallellaan. Mutta siinä oli tämänkertainen videotsuuni. Otetaan loppuspiikit tähän, eli tosiaan muistakaahan kommentoida tonne alas ja mitä olitte näistä mieltä. Pistäkää mitä mieleen juolattaa ja aina tietysti tykkäykset ja tilaukset on aina tervetulleita, koska ne auttaa mua ja tässä hommassa eteenpäin, että tulee semmoinen motivaatio sitten myöskin tehdä näitä, niin olisin niistä äärimmäisen kiitollinen, jos viitsisit semmoisen tehdä. Mikäli kontista tykkäät, ei pakolla, en pakota ketään siihen, vaan ihan täysin sinun omassa harkinnassasi, olette kuitenkin todennäköisesti aikuisia ihmisiä siellä, niin mikä minä olen teille mitään sanomaan. Jos tykkäätte, niin tykkäätte. Näin se homma on. Mutta ei mitään. Ja muistakaahan tosiaan taas tähän loppukaneettina, niin paras aika aloittaa keräily on tänään. Näin. Tulipahan sekin taas sanottua. Mutta
minä kiitän jälleen seurasta ja oikein näin syvästi kumaran taas. Ja me näemme seuraavassa videossa, mikä ikinä se onkaan. Ja tosiaan anteeksi tästä pitkästä julkaisuvälistä, mutta elämä on, sanotaan kuuluisassa mainoksessa. Mutta joo, me näemme taas visees ja se on moro!